Moikka moi ja tervetuloa taas Murder Mysteryn pariin. Täällä on itse asiassa nytkään pitkästä aikaa. Jatketaan taas tätä Murder Mysteryä ylipäätänsä kuvaamista. Ja sen verran mä oon huomannut, että uusi päivitys on tullut. Uusia skinejä, esim. Toi kulta näytti erilaiselta. Ja uusia mappeja on kans tullut. Mä pelasin muutaman sellaisen testipelin, että osaaks mä liikkua enää Minecraftissa ja halusin muuten vaan kokeilla. Ja huomasin, että uusia karttoja on kyllä tullut, mutta nyt me ollaan täällä samassa vanhassa kunnon kartassa. Tää kulta näyttää kyllä ihan sellaiselta Omar-karkilta, jos tiedätte mitä mä tarkoitan. Näyttää jotenkin niin erilaiset nykyään. Mä en tiedä, ehkä kullan skini oli ennen jopa parempi. Ne on kyllä tehnyt hyvää työtä muiden skinien kanssa, mutta tää kullan skini, siitä mä en ole ihan varma. Musta tuntuu, että tähän mä voin luottaa, kun se juoksee tälleen karkuun ja keräilee kultaa. Luotettava tyyppi, ketäs muuta me voidaan eliminoida täältä. Okei, tää ihmepalikka tässä näyttää aika jäiseltä. Jos tais murhaa, tais kyllä tappanut sen. Ehkä mä vois suhunkin luottaa. Okei. Tohon taas mä luota yhtään, se tulee sieltä niin aggressiivisen. Se tappoi sen. Okei. Tiedän kuka on murhaaja, se on toi Deluxe Meat, jolla on ihan outo skinni. Mä en tiedä mikä se yrittää olla. Ja nyt se katosi johonkin myös. Tää on aika outoa nyt. Se on meidän detektiive. Itse asiassa ei, se onkin toi punahupparinen tossa sen vieressä. Se lavasti ton toisen aika hyvin. Se oli detektiive se, ketä mä alun perin epäilin. Okei. Se on nyt se jousipyssy. Älä ammu ketään väärää, please. Okei. Tässä on kyllä nyt aika hyvä tämmönen iso posse. Voidaan vahengailla yhdessä ja pitää toistemme selustat. Ja nyt kuoli taas joku. Sitten se tulee. Nyt se jousipyssy voisi olla hyvä. Okei, hyvä, me voitettiin. Hyvää työtä. Hyvin pelattu, ystäväiseni. Tosiaan ei ole tullut pitkään aikaan videota ja siinä on kyllä aika monta syytä. Sille on ollut aika paljon kiireitä ja sitten muutenkin kanssa tämän uuden koneen kanssa. Mulla on ollut vähän ongelmia löytää kunnon asetuksia. Ja sitten mun mikrofoni on kanssa temppuilla, että ääni menee itsestään sataselle. Ja sitten mä koitin kuvata Undertaleä ja mä oon koittanut kuvata myös Murder Mysteryä. Mutta sitten aina se mikki on itsestään mennyt johonkin sataselle. Ja sitten niistä videoista ei tullutkaan silleen yhtään mitään. Ja se meni ihan pilalle. Ja sitten mä joudun vaan poistaa koko tiedosto ja aloittaa uusiksi. Se jotenkin mun motivaatio vaan katosi silleen pikkuiseksi aikaa. Mutta nyt mä oon jo pitkään halunnut sille aloittaa kuvaa taas. Mutta se on jotenkin vaikeaa, kun pitää pienen tauon. Niin sit pitäisi taas aloittaa se kuvaaminen ja kuvata tää eka video. Tuntuu ihan kuin aloittaisi YouTuben uusiksi taas alusta. Ja taas eka video, mitä mä oon ikinä kuvannut. Jotenkin on niin outoa. Silleen taas vaan puhuu ja pelata. Ja niin edespäin. Mut eikä tähän taas totu. Ja nyt kun on tullut myös hyviä custom mappeja. Esimerkiksi Diversity 3, minkä mä haluan todellakin aloittaa. Niin kyllä musta tuntuu, että videoita alkaa tulla taas. Ja Undertaleä pitää jatkaa ja niin edelleen. Että kyllä mä nyt teen comebackin. Ja en missään nimessä lopeta. Sieltä tuli myös hyviä kommentteja jotain, että tee videoita tai ei saa turpaa tai tollaista. Niin mä ajattelin, että on kai musta pakko tehdä videoita. Onks tää muuttunut itse asiassa mappi? Ei musta tuntuu, että mä oon vaan eksynyt. Mä en muista yhtään, mitä tää leijatti menee. Mä muistin, että tässä olisi ollut se potion huone. Täällä on itse asiassa toinen potion huone, mutta mä en ihan tätä paikkaa tarkoittanut. Otetaan täältä joku potion ja katsotaan, miten saadaan. Toivottavasti näkymättömyys. Okei. Hetkone. Haha. Mitä mä en edes huomannut sua? Sä vähän istut siinä kuin mikäkin niin. Ja otetaan toinen potion niin tosta. Aha, okei, sä otit ekaksi siitä. Niin, mä voisin ottaa seuraavan. Musta tuntuu, että voi luottaa muuhun jo tässä vaiheessa. Mä olisin tappanut sut ajat sitten, jos voisin murhaa. Ja tehdään luottamustesti vielä. Älä ammu. En mä edes uskalla leikkiä tulella, koska... Ei, nyt musta tuli näkymätön hyvä. Voi lähteä karkuun. Murhaaja ei tiedä missä mä menen. Mä voisin mennä vähän tutkimaan ja hutkimaan. Itse asiassa mä haluin suojella tätä jousipyssytyyppiä. Okei, tässä meni äsken se toinen ohi. Älä ammu. Mä oon sun vanha kaveris, muistatko? Meillä oli hyviä hetkiä, kun me juotiin yhdessä. Potioneja siis. Ei mitään muuta. Otetaan vielä yksi. Siellä on kulta myös taustalla vissiin. Okei, mä suojelen sua. Mä oon sun ykkössheriffi. Meitä on 6. Oh. Okei, teillä on aika samanlaiset skinit, molemmat tommosia musta... Oh. Noniin. Tää tästä vielä puuttu. Mä vaan juotan jotain potioneja ja en edes tajua, että niistä voi tulla tämmösiä negatiivisiakin vaikutuksia. Okei, lisää vaan. Musta tuntuu, että mulla on joku ongelma. 20 sekuntia speediä taas. Okei.
Speed Potion. Tässä lukee nyt erikseen Speed Potion. Johtuuko siitä, että mä join jo yhden, niin nyt se silleen tietää ja tunnistaa, että tästä tulee speediä taas. Ihan mielenkiintoista kyllä. Nyt jos tää on oikein joku skämmi ja sitten on joku hidastuspotioni. Niin... Okei, okei. Meitä on kolme jäljellä. Musta tuntuu, että mä vaan käytän tän nyt, koska mä en tiedä yhtään mistä se tulee. Ja hyvä, se oli speed potioni. Niin... Tää on itse asiassa hyvä taktiikka käydä kaikki nämä potionit läpi. Ja sit mä voin vaan tähän loppupeliin vaan kerätä niitä tosi monta. Esim. Nyt tässä lukee mysteeri, eli tää on luultavasti joku huono. Tää on varmaan hidastus. Mulla pitää olla yksi efekti vaan kerralla. Kaksi innocenttia jäljellä. Jep, se oli hidastus. Mä niin tiesin. Musta tuntuu, että mulla nyt kaikki vaikutukset jo. Sieltä se sit tuli. Mä en kiinnittänyt yhtään huomiota, mä vaan join niitä pulloja tyhjäksi. Tän takia ei kannata juoda lapset ja aikuiset. Tulee puukkomies jostain nurkan takaa, kun sä oot hoipertellet hitaasti jossain. Ei oo todellista. Okei. Mun pitää muistaa, että tässä keskittyy olennaiseen. Toivottavasti musta tulisi murhaajapia. Okei, musta tuli poliisimies, eli detektive. Tää on ihan kiva rooli, saadaan jousipyssyä, voidaan silleen katella kaikkialla ja koittaa etsiä se murhaa ja pelastaa kaupunki. Tää on kyllä itse asiassa tosi kiva taas kuvata pitkästä aikaa. Mä en tiedä, miksi mä oon kuvannut vähän aikaa nyt. Jotain skeletoneja kuolee jonnekin kyllä koko aika. Kuuluu semmoista luiden mursketta. Meitä on 11 jäljellä. Tuleekohan se itse asiassa siitä, jos ihmiset ei halua olla innocentteja ja ne vaan hyppää alas täältä ja kuolee. Toivottavasti mun parkour-taidot on kunnossa. Itse asiassa nää on muuttanut tätäkin paikkaa. Tässä on vaan pieni hyppy. Ennen tossa piti hypellä aika paljon. Okei. Okay. Mun pitää nyt olla parempi detektiivi. Kuka täällä on murhannut porukkaa? Katsotaas nyt. Jos mä vaan hiivin tänne taakse ja koitan tarkkailla täältä pitkältä. Joku ainakin vääntelee nyt tuota vipua, koittaa asettaa ton ansan. Tuolla alhaalla taisi kuolla joku ainakin äänestä päätellen. Ja nyt tuli infoa tonne chattiin, että se olisi viesturusblock. Okei, se on just tämmönen basic skin, eli ruskeat hiukset ja normaalin näköinen jäbä. Etkö se ole sinä? Et oo sinä, okei. Katsotaas nyt. Mitäköhän tapahtuu, jos mä oon detektivä, saan 10 goldia. Sitten ei vissiin tapahdu yhtään mitään. Eli mä en tee goldilla yhtään mitään järkevää. Paitsi jos täällä on semmonen mappi, että täällä olisi kauppaa ja sun muita, niin mä voisin ostaa jotain potioneja. Ja niin edelleen. Taas kuoli joku. Blokki on vieläkin elossa. Musta tuntuu, että mä luotan tähän infoon tällä kertaa 100% ja ammun vaan sit, kun toi tulee vastaan. Normaalisti mä en ehkä luottaisi tuohon infoon, koska se voi olla aika hyvä semmonen ovela. Antaa feikki info. Itse asiassa kuka sen sano? Se sano aluksi Aisan. Okei, Aisan tuolla. Hetkone. Jep, siinä se on. Toivottavasti mulla jousipyssytaidot. Okei, ne ei oo kunnossa. Please. Ainakin me tiedetään nyt kuka on murhaaja. Kohta se tulee tuolta ylhäältä. Itse asiassa semmonen preferenssi, niin tois aika hieno tappo. 3, 2, 1. 0, -1, -2, -3, -45, -46, -47. Kiersikö se koko kartan? Onks tossa? On. Okei. Okay. Yes, voitto. Okei. Okay. Ei mennyt ihan se mun briefire-suunnitelma putkeen, mutta ainakin me voitettiin peli ja oltiin hyvä poliisi. Taas tää library-mappi, tää on jotenkin aina semmonen, että musta tulee murhaaja just tässä mapissa. No mutta ainakin nyt mä pääsen taas juomaan näitä pulloja. Musta tuntuu, että mä teen sen saman taktiikan, koitan päästä kaikista näistä mysteeripulloista eroon, niin että mä saan infon. Okei, hyvä, mä saatiin näkymättömyys. Okei, lisää vaan. Voiko mulla olla kannossa monta potionia kerralla? Voi hyvä. Okei. Tätä mä en viimeksi tehnyt. Tää ois ollut varmaan paljon parempi. Älä tapa, Steve. Siitä saatiin meidän nopeus. Ja itse asiassa tää on nyt aika hyvä. Musta tuntuu, että nopeus ja näkymättömyys on ainoat positiiviset, mitä voi tulla. Eli nyt jos lukee mysteeripotioni, voin melkein vaan heittää sen pois. Mysteeripotion. Tää on huono juttu. Voisipa antaa tää itse asiassa toiselle pelaajalle. Steve,
Haluatko hyvän juoman? Se ei tainnut saada sitä. Musta tuntuu, että se vaan katos. Ai, se tulee mulle takas. Eikä. Ei. Sit se murhaaja tuli sinne. Just kun mä koitin diilata Steville hyvää pulloa. Okei, ne pullot on mun kohtalo. Musta tuntuu, että mun ei kannattaisi koskea niihin ees. Pitäis vaan mennä piilollekin nurkan taakse ja toivoa, että selvii yön yli. Vanha kunnon headquarters-mappi. Sä näytät kyllä aika murhaajalta, suoraan kuin jostain kauhuleffasta. Okei, sä oot itse asiassa meidän detektiivä, älä ammu. Miksi sä ampuisit mut? Come on. Se epäilee mua jotenkin nyt niin paljon. Jos mä seuraan sitä, musta tuntuu, että se ampuu mut. Tämä on aika mielenkiintoista. Musta tuntuu, että murhaaja tulee niin jostain selästä ja tappaa mut, kun mä seuraan tätä. Sä oot detektiivä, mä haluan vaan auttaa sua. Älä ala riehumaan nyt. Se jousi pystys kanssa. Okei, täälläkin on näköjään hyvä piilo. Ihmiset varmaan oppii näitä piiloja aina paljon paremmin ja paremmin. Mä en oo nyt parin kuukautta edes pelannut koko peliä, joten täällä on nyt varmaan ihme piiloja kaikkialla. Voi ei. Mitä menit tekemään? Mikä oli tää järki? Mä just lähdin karkuun tota detektiiviä, koska mulla oli semmoinen tunne, että se tekee jotain tyhmää. Mut sit se tulee sinne samaan huoneeseen ja päättää vaan ampua mut. Jotkut pelaa tätä niinku niin tunteella, ne vaan ajattelee silleen, että tää on niin murhaaja. Ja sit se vaan ampuu mut ja toteaa, että aha, ei se ollutkaan. Mä ite jos on detektiivä, niin kyllä mä nyt haluan jonkinlaisia todisteita ees. Mut joo, toi nyt oli aika random. Päästiin ainakin tämmöseen uuteen mappiin, tai tää tuli silloin jo Halloweenina, oon mä tätä pelannut, mut silleen suht koht uuteen mappiin. Tää on siellä aika uusimpien joukossa. Plus mä oon pelannut tätä ehkä vaan pari-kolme kertaa, täällä on näitä ihme pompauttimiakin, mistä pääsee ylös ja alas. Okei, ihme skini, tommonen kuulapää, mikä se oli? Hei, stop. Mikä toi on olevinaa? Okei, nyt se katos. Sinne meni. Mä haluaisin nyt voittaa yhden kierroksen silleen fiksusti. Katsotaan nyt, mitä täällä tapahtuu. Musta tuntuu, että mä näin ruumiin täällä just äsken. Ei, sä olit itse asiassa elossa. Sori, sä vaan näytit kuolleelta. Mä en tiedä mikä. Huono päivä tai jotain. Okei, se on spideri taas. Itse asiassa mä tarkkailen täältä. Tuolla varmaan tapahtuu paljon murhia. Siellä on murha tapahtunut. Steve? Nyt kun olisi poliisi, vois mennä kuulustelemaan vähän Steveä. Se on chillaa tuossa ruumiin päällä. Mä en oo nähnyt, että kukaan muu olisi ollut lähimaillakaan. Mun pitää pitää tätä silmällä. Siellä se menee. Okei. Ei oo kuulunut murha ääniä kyllä mistään muualtakaan, eli Steve saattaa olla murhaaja. Okei, nyt on hyvä aika huomata. Tappaako Steve kenties tän toisen tosta? Hetkonen. Jossain muualla kuoli joku. Ehkä se putos mobista alas tai jotain. Mitä meidän Steville? Sinne on ainakin yksi pudonnut. Nyt mä kadotin Steven. Okei. Toi jahtaa tota ja laitto hämähäkin seittiä. Tää on nyt aika mysteeri. Tuntuu, että kaikki tekee jotain ihme erikoista. Joku sanoo, että se on Diabol. Okei, se on taas tommonen harmaa ruskeepäinen. Joku sanoi myös jees. Okei, älä ammu, please. Jos mut taas tappaa joku jousipyssyllä, niin ei oo kiva. Ei oo kiva homma tämä. Voidaan luottaa toisimme. Hetkonen, kukas sä luulet olevas? Ehkä musta tuntuu, että tää meidän neljän ryhmä tässä on ihan ok. Mitä? Okei, musta tuntuu, että se oli puukonheitto itse asiassa, mut sillä on vaan kuin ihme skini kautta treili siinä. Oisko se ollut... Kuka se näistä oli? Hetkone. Mä oon nyt aika confused, mä en tiedä mitä täällä tapahtuu. Toi pallopää koitti huito äsken tota, mut se ei kyllä saanut tappua, eikä näyttänyt, että se olisi sun miakkaakaan kädessä. Detektiivi kuoli. Okei, nyt äkkiä kartta. Se kuoli tonne alas. Okei, sinne pullolle taas. Hyvä, me voitettiin. Putosko se itseasiassa mapista alas vai mitä se kävi? Toi tuli jotenkin niin yllättäjä. Mä en tiedä mitä.
Mitä tapahtui? Vai kuoliks tänne kenties? Okei. Taisi olla se Diablo sittenkin. Ja hei, nyt on uusi kenttä itse asiassa. Tää loppu on tämmönen, että mä olen tässä vanhassa kentässä, mutta täällä on kaikki seinät pois. Mä olin aluksille vähän ihmeessä, että mitä tää tarkoittaa, että avautuuko se sitten, kun tää alkaa vai mikä on homman nimi, mutta me lennetään ihan uuteen paikkaan. Nimittäin Archivesin top flooriin. Eli tää on vissiin se sama mappi, mutta nyt me ollaan jossain yläkerrassa. Jossain museossa kautta taidepaikassa. Täällä on paljon tauluja sun muita. Okei, musta tuli innocentti. Mä olisin kyllä tutkia vähän tätä mappia. Please, älä tapa mua heti. Hetkone. Oh-oh. Au. Mitä? Please. Ei näin. Musta tuntuu, että mä oon nyt jumissa. Mä en tiedä, että täällä on rotko takana. Alko lakaa ihan huolella tähän. Kattokaa mun tyyppiä. Tätäks tää nyt on? No, rip. Ainakin mun käsi tulee tuolta esiin. Ehkä murhaa tajuu tappaa mut. Mä koitin kirjoittaa tonne chattiin, että mä oon jumissa maalauksen takana. Tulkaa please lopettamaan mut. Ja murhaaja ei oo vielä näkynyt. Meitä on kuitenkin enää kolme jäljellä, että mulla menee itseasiassa yllättävän hyvin. Täällä mä vaan chillaan täällä taustalla. Se mun kaveri lähti, se itse asiassa putosi tonne alas. Mä en tiedä mitä siitä tapahtuu, pääsikö se jonnekin uuteen parempaan paikkaan. Okei, nyt tää pää alkoi taas sepaamaan. Okei, stop. Okei. Ihan chillisti nyt. Jos mä voitan tän kierroksen tälleen, niin ois kyllä aika hienoa. Vieläkin jumissa maalauksen takana. Englannin kieli pitää kirjoittaa eri päin. Joutu, kun koittaa kirjoittaa silleen maalauksen takana. Se olisi suoraan käännettynä painting behind, mut sitten englanniksi onkin behind painting. I'm stuck on a wall. Musta tuntuu, että kaikki selvitään tässä päin, se on jumis jossain. Same. Help. Musta tuntuu, että tää mappi kaipaa ehkä pientä semmoista viilausta. Itseasiassa nyt kun katsoo tarkempaa, niin tämän paintingin nimi. Mä luulen, että kyllä teistä lukee vain nimet ja mua ei silleen kiinnostanut. Tai mä en ehtinyt lukemaan, vaan hyppäsin sisään sen toisen perässä. Mutta noissa kylteissä lukee, että tää on työn alla, mene sisään omalla riskillä. Joten musta tuntuu, että mun olisi kannattanut vaan hypätä tänne sisään. Mä tiesin riskit, tai olisi pitänyt tietää, koska siinä oli kyltti. Mutta menin kuitenkin, ja nyt mun kartta näkyy tosta läpi. Mä haluun itse asiassa voittaa, että nyt kun tässä on 30 sekuntia jäljellä, meitä on 2%. Okei, ja sitten se vaan päätti heittää mut pois. A kick occurred in your connection, so you were put in the murder mystery loppy. Elikkä mun connection meni siinä, kun mä sätkin kuin joku kala jossain verkossa. Ja sit se vaan päätti heittää mut ulos. Ja ajattelin, että okei, nyt sä oot varmaan pärskinyt tarpeeksi, just kun mä olin voittamassa vielä kaiken lisäksi. No ei voi mitään. Kumpas olisi vaan potkinut mut vähän aikaisemmin, ei olisi tarvinnut kestää tota kierrosta. Mut joo, nyt me ollaan Hollywoodissa, vanhakunnan Hollywoodin. Mulla on 8% chanssit. Plus mä oon vippi, joten totta kai mä oon innocentti. Masail sanoi, että oot paras tubettaja tuolla chatissa. Kiitos hänelle. Kiitos. Ei! Miksi? Tää ei käy aina. Mä vaan chatin, niin sieltä juoksee joku silleen, haa, olen odottanut tätä hetkeä. No, se meni siinä sitten. Musta tuntuu, että se ei nähnyt mun vastausta, mut joo, Masail, kiitos. Kiitos kehuista. Ja hei, musta tuli murhaaja. Tällä kertaa me ollaan mapissa Transport, ja tää on itseasiassa tosi hyvä mappi olla murhaaja, koska täällä on näitä käytäviä. Hei, sä oot vissiin ottanut vähän liikaa aurinkoa ja vähän liikaa tai muutakin. Mitä ihmettä? Ok. Mut siis joo, tää on hyvä moppi olla murhaaja, koska täällä on tosi paljon tämmösiä erilaisia käytäviä kaikki. Mä voin tehdä tänne tämmösen pikku murhan ja kukaan ei huomaa mit... Okei. Huomaa, että mä en oo pelannut vähän aikaan. Mut siis joo, Toi saattoi nähdä ne viimeiset sanat seinän läpi ja ehkä se tietää, että mä oon murhaaja nyt. Toivottavasti se osaa päätellä. Ainakin se juoksee karkuun, musta tuntuu, että se osaa päätellä. Mun pitäisi varmaan saada se tapettua ennen kuin se kertoo kaikille tai hakee kultaa tai vastaavaa. Jaiks. Okei, se on tää tyyppi, okei. Oikasin sen tänne. Ja esitän ehkä, että me ollaan kavereita, kunnes me ei ollakaan enää kavereita. Ja nyt se joulupukki meni tänne ja sit se ihme punainen tomaatti, Steve.
Okei. Toivottavasti kukaan ei osaa epäillä. Musta tuntuu, että mä nyt tapoin ainoa semmosen todistaja, joka siinä oli. Mä menen tänne tuubiin näiden perässä ja katsellaan, mihin me mennään. Okei, ohjaa meidät tänne, hello. Ei taas, please. Okei, huhhuh. Hui, okei. Meinasin mennä takas siihen tuubiin ja mä ajattelin, että se olisi ollut paha virhe. Tänne on kuollut kaksi. Toinen oli varmaan detektiivejä, koska mitä muuten ne olisi tappanut toisensa nyt jo? Ehkä sä otit sen povin, joten... Et ottanutkaan, okei, okei. Nyt se on paljon ruumiita ja toinenkin ne ruumiit, joten... Mä en voi jättää sua eloon, koska muuten mä näyttäisin liian epäilyttävältä. Ei, sulla on toi povi, älä ammu, please. Jesus, mistä se ilmesty? Mulla on just niin hyvä suunnitelma. Mä käännyin hakemaan nää muutamat kullat tästä ja koitin saada itselleni 10 kultaa ja sit mulla olisi ollut jousipyssy ja mä olisin voinut esittää sille hyvää tyyppiä, hyvää poliisia. Mä olisin tarvinnut muutaman sekunnin, että mä olisin päässyt karkuun sieltä kaikkien ruumiiden seasta. Mä en tiedä, näkikö toi tyyppi, kun mä tein murhan vai olettiko se vaan, koska siellä oli kaikki ne ruumiit ja... Sit se vaan päätteli, että okei, sä varmaan oot se murha, joten tapetaan sut. Mut joo, mä olisin vähän tarvinnut enemmän aikaa, mut joo, hyvä. Hyvä poliisi, sait mut kiinni, ei voi mitään. Okei, mut musta tuntuu, että ensi kerralla jatketaan. Ja silloin me saadaan pitkästä aikaa varmaan murha ja voitto toivottavasti. Eka kerta nyt oli ehkä vähän ruosteinen ja jäinen, mutta joo. Ainakin nyt ollaan tultu takas ja jatketaan videoiden tekemistä. Mut joo, se oli siinä. Nähdään ensi kerralla. Moikka, moi ja näkemiin.